Sick Dove is on the road again. Eiku, on the trail again. Eilen illalla sai tosta Santa Cruzin hightowerista kilkkeet hypätä tai osa kilkkeistä hypätä Daveen talveksi. Siinä on Cruzissa linkustolaakerit ihan juntturassa vajaan kesän ajelun jäljiltä, niin ei sillä viittaa jakso se natisee paukkuu eikä laakerit liiku yhtään mihinkään. Ajattelin, että tuleepahan niillekin osille, kammille ja keulle ajoon, niin pistettiin Dave taas bygälää. Ja tässä tää nyt on. Otin oikeastaan ainoastaan Cruzista keula, hissitolpa ja kammet. No kiekot nyt on semmosia, mitkä mulla kertaa muutenkin pyörästä toiseen. Ja stonga. Muuten sit hyllystä löytyi Cerami NX11 voimansiirto. Sitten keräilyerä jarruista. C takana. Kode R edessä. Wannabe dropperi. Ei jaksanut Cruzista ottaa noita sisäisiä vetoja mitään irti. Niin pelkkä tolppa ja sitten KS-leveriin kun se pistää, niin saa vähän lasseilla. Siellä on näissä Wannabe tolppa. Niin se on se vaijerin nipukka tuolla tolpan alapäässä eikä suinkaan täällä. Niin tommosella mikä toi palikan nimi nyt ikinä olikaan. Niin vaijeri tohon ja hyvin pelaa. Siitä löytyi tämmönen Jaguarin kiristinkin jostain laatikon pohjalta. Niin saa vähän hieno säädettyä. Eihän siinä. Vähän ehkä tuntuu nyt hölmöltä. Mä otin kaiken näköiset työkalut tässä säätöjen takia tonne fannybagiin mukaan, mutta iskaripumppu. Ja yhden mäen ajelin tuolla aika suht easy. Siinä on 160 millistä melkein käyty pohjassa jo ja mulla oli kompressiokin pikkasen kiinni tosta. Olisi tietty voinut vähän keulan paineet pähkäillä. Santa Cruzista vähän erilaisella keulakulmalla täysjoustolla. Niin tähän olisi voinut pistää 20 PS sitä varmaan lisää. Kova, ei mitään. Kova ajo vaan. Toivottavasti ei räjähdä takarenkaat. Sen verran jäi vielä sanomatta, että edellis talven ja kevään setuppiin sen verran ero, että keulaputkeen piti tuohon Cruziin saada aika paljon, kun siinä olisi ollut hirveä stäkki muuten, niin nyt on vähän matalempi setuppi ja enemmän taakse käännetty toi stonga, niin tuntuu ihan sikapallo paremmalta. Mä en tajua miksi mä laittanut viimeksi kun ajelu, niin kokeillut tota settiä. Toi loiva keulakulma ja matalampi ohjelma tuntuu toimiva aika hyvin. En tietysti edes pidempään ajaa, että käykö selää ja käsien päällä, mutta ainakin tässä rysketässä tuntuu ihan jo hyvältä. Vähän varovaisemmin tuli äsken ajettua, vaikka ihan ryminällä mentiin. Ei käytetty kuin puolet joustoista edes. No. Sitten ekat fiilistelyt, miten tää törkeen pitkä jäykkäperä oikein taas kulkee. HTC:llä hetken aikaa vähän päätä puhdistamassa. Pitihän se nyt jäykkäperä lähteä. Katsotaan, saadaanko renkaita puhki.
On se ihan hauska. On se ihan erilaista. Unohtu laittaa chainsteen päälle mitä suojaa, niin ketjut kilkattaa ja keulan paineet on Santa Cruzin paineis vielä. Vähän pehmeältä tuntuu tämmöiselle hyökkäysvaunulle 62 asteen keulakuun. Eli fuck. Aika kova. Onneksi on lasit kunnossa. Joo, onhan tää Jäykkäperällä kyllä kaikin puolin hauskaa homma. Hyvin erilaista kuin täpärillä ajaminen. On niinku semmoista, oikeasti joutuu miettimään mitä tekee. Ja kyllä tässä niinku hauskuuskerrointo on, kunhan vaan muistaa sen, että on Jäykkäperä. Ylämäkeenhän tää menee kuin mikäkin apina. Tässäkin joku 70-asteinen satula putki, niin hassua, kun tuntuu, että no kammet on tuolla jossain satulan takana, vaikka ne nyt on. Ei tää vaistelu virkistää, semmoista se vaan on. Katsotaan kuinka pitkä. Toivottavasti tulisi hyvä lumitalvi, niin Jäykkäperälläkin on silloin aivan eeppistä syöttää menee. Mut joo, yes.